Moon Paiva. Ma on Donna, and this is my imaginary day. Nut ma on kotona. Ma men kotowa pankin. Nut ma on pankisa. Ma men pankista kavelan. Nut ma on kavelasa. Ma men kavelasta kerkun. Nut ma on kerkosa. Ma men kerkusta ravintulan. Nut ma on ravintulasa. Ma men ravintulasta kirjastoon. Nut ma on kirjastossa. Sitten mä men kirjastosta poistuun. Nyt mä oon poistossa. Ja nyt on illalla, kello on tasan 10. Nyt mä men poistosta kotiin. Nyt mä oon kotona. Hyvää iltaa!